Ja tervetuloa Roitsvoksiin, tänään meillä kokkinurkkauksessa kokkaillaan pyttipannua. Tänään ei tehdä mitään muuta kuin keitetään perunat ja eikä ruveta hommi. Tuollaista yleisperunaa, pikkasen huuhtastaa ja heitetään kiehuvaa vettä. Sitten heitetään tänne kattilaan. Tuon verran perunoita. Levy alussa kutoselle, sitten kun rupeaa kiehumaan, heitetään kolmoselle. Toinen kulho, kaadetaan tuonne kulhoon. Pikkasen meni ehkä liikaa. Mutta aika jees. Meinaako toi jäädä vielä kiinni? Ihan jees, ihan jees. Sitten heitetään liina päälle, niin tasaantuu toi lämpö. Noin keitettiin perunat, antaa olla huomiseen asti tuli jakamassa. Ja näin valmisteltiin perunat ja eikä jatketa pyttipannun tekemisiä tämän näköisellä raaka-aineksella. Keitettyä perunaa, sipulia, sinistä lenkkiä, pekonia, kananmunia, gangsteräppiöljyä, sriracha-saussia ja muutama mausta. Semmosta oli raaka-aineksista ja karvata kunnolla hommia. Aloitetaan tuttuun tapaan sipulin pilkana. Otetaan sipuli. Toinenkin sipuli. Siinä meillä sipulit. Sitten otetaan vähän makkarana. Siinä vähän makkarata. Sitten kuoritaan vähän perunoita. Sitten pilkotaan näitä vähän pienemmiksi. Sitten otetaan pekoni. Pikkasen leikataan. Heitetään tänne sipulitten sekkaan. Noin. Sitten otetaan paistipannu. Levy kutoselle. Ja pannuun pikkusen Snoop Doggin pesäpallomailla rasvausöljyä. Heitetään pekoni ja sipuli. Lämmin pannu jo, heitetäänpäs neloselle. Sitten heitetään peruna. Paistellaan. Aina pikkuhiljaa käännetään, että saa semmosen mukava paistopinnan noi alimmaiset perunat sitten. Käännetään ne alimmaiset tuohon päällimmäiseksi ja jatketaan niin kauan, kunnes kaikki on paikka. Otetaan toinenkin pannu levykutoselle. Heitetään makkarat tänne toiseen pannuun. Hyvän näköistä pintaa on jo. Nyt maustetaan nämä molemmat. Isketään vähän sriracha. Musta pippuria. Savustettua paprikamaustetta. Valkosipulijauhetta, grillimaustetta ja ihan pikkusen vielä suola. Ihan pikkusen löytyy ketsuppia, jääkaapista heitän tätäkin vähän sen. Laadetaan tänne sekaan. Antaa olla siinä vielä, levy on nyt kiinni. Sitten paistellaan pari kananmunaa. Pienlirausöljyä. Suolaa, musta pippuria. Lopuksi tuohon päälle isketään vähän persiliaa, timjamia ja basilikkaa. Otetaan sitä lautaselle. Sitten kaveriksi vähän tämmöistä Amerikan majoneesia. Sekä vielä ketsuppi. No niin, ja siinäpä sitä meillä on oma tekemää pyttipannua. Kananmuna ajattelin, että heitän tonne sekaan, mutta ei se olisi mitenkään paistunut tuolla. Pannussa oli niin paljon settiä, joten tein erikseen. Eikä arvata maistelemaan, miltä maistuu. Hyvin on erikoinen setti kyllä tällä kertaa. Mutta tuota perunaa ja makkarata. Sitä on vaan törkeen hyvää. Ai että se käy tähän ruokaan täydellisesti kun nenää päähän.
Aivan mahdottoman hyvä. Kannattaa joku majoneesi heittää. Peukalo on hyvä. Ja näin tehtiin oma tekemää pyttipannua. Täytyy kyllä sanoa, että tuohon kylkeen kun heittäisi vielä joku raikkaan salaatin, niin olisi kyllä aivan 5/5. Täytyy kyllä sanoa, että ei ole vähän aikaan tullut noin herkullista settiä syöty. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Nyt tulee pieni paussi, koska palataan systeemeiden jälkeen takaisin sorvin ääreen näihin kuviin, näihin tunneihin.